No niin, otetaan tästä ensimmäiset testit saman tien, kun peli on julkaistu. Nyt on, tai no nyt on seuraava päivä itse asiassa pelin julkaistu, mutta... Nyt sitten tässä maailman suurin vaihe, valhe, että tätä olen lukenut ja hyväksyn tätä käyttöehdot. Joo, asseptia vaan. Do you want enable game sheet? Shit. Ei. Shite. Pelipaska. Kyllä. Justi se. Tuota... Joo. Se näyttää... It's a... Who's home marketing? Receives helping... en mä tarvi. Joo, laita vaan. Jaha. Ei mulla mitään tällaisia. Katsotaan suuresta sen jahka, mä saan tehtyä tänne käyttäjä. Niin, nyt tosiaan jatketaan sitten tuota videon kuvaamista. Ja mä nyt haluan ensimmäisenä jostakin päästä asetuksia, että nää taustamusiikin pois. Kaari nelonen. Kiva näköisiä pyssyjä täällä näkyy. Level 100. Niin, täällä ei näköjään menee levelit yli 100 senkin. Onko tää niinku 639 eri heistiä? Jaa, niin ne on eri haastehia, joo. Mä jo ajattelin, että nyt on hiljaa. Sairahanko me täältä tuota? Voitko olla hetken hiljaa, niin mä pystyn selittämään. Niin tuota, täältäköhän nyt sitten sairahan valittua heistiä. Älä nyt yritä sieltä puhua. Joo. Mä en oo tosiaan tätä vielä kertaakaan aukaassu ennen tätä, niin tuota. Vähän on pihalla, että jaa, tuo saa ainakin pyörimään. Meneepä kivasti blurri. Pitääkö meidän mennä tää tuota... tutoriali läpi ennen kuin... Se voi muuten olla. No. Se rupes ampumaan heti kovilla. Sieltä alohan. Mennään unohtaa vähän... Vähän tuon puhumisen. Jaa, tuolla on ikkuna. Hetkinen. Jaa, sitä piti ampua vielä kerran, vaikka se oli niinku rikki. Pitäis osaa tuohon visiiri. Tästä tehdään näin. Nuo. Jaa, et sä kuollutkaan. Nyt se kuoli. Otas niinku... Tää on kyllä tuota... Tuo niinku... Tähtään tuossa keskellä tuo, mikä on nyt tuossa overrivan kohdassa. Niin tuota... Tuo on kyllä paljon paremmin, mitä... Edellisessä. Paitsi sitten muuten, oliko se edellisessä ollenkaan tuota? Pystytäänkö me räjäyttämään tuota? Näin. Tätä mä meinasin. Jaa. Ja graafisesti pikkuus on paljon parantunut edellisestä. No niin. Nyt ruvettiin puhumaan asiaa. Tuossa olisi tuo... Tuo nuo. Vielä viimeistä räjähtää, niin sitten uskallataan mennä. Health armor. Pika power kill weapon. That's what I'm talking about. No niin. Ei varmahan oo tulos, jos tällä särvä tähän vetellä. Sitten laitetaan porasia. 13 sekuntia. Enkäs nyt pois sieltä. Jaa, se pitäis ladata vissi. Missä sitä nyt sitten niinku... Näin vaihtaa takaisin. Tuo pitää näköjään... Jaa, se pitää näköjään ottaa itse pois tuo. Jop. Jaa, se kuusta heittää. Vainahan sitä tottumuksesta vaan keetä. Niin, tietysti joo. Tää on kyllä pikkuisen niinku... erikoinen... näppäinjärjestykset ja sitten tää muutenkin tää niinku... Muutenkin tää niinku... mekaniikka tai mikä tuo... näppäimet ainakin on aivan hukas. Kuinka monta kertaa tuo tulee käymähän, että jo pitäis heittää tavaraa, niin painaa kuut. Löytyypä helposti. Tuntuu, että tää saattaa nyt suuttua, jos tuo ovi aukaas tähän. Oho. No. Ei se voi olla noin vaikea. Hey you, restricted area. Yeah, got this. Niin nyt pitää vissiin tuot. Come on, move out.
Don't make this difficult. Just follow me. Don't move. The fucking red cop motherfuckers. Minkä takia se tuota... Mun käsittääkseni mä en jäänyt sille. Tässä siis... Niin. Mä lähdin pois sieltä alueelta, kun se käski. Joo, kerros nyt äkkiä se loppu, niin päästään uudestaan. Joo. Tää on niinku tehty sillä, että vähän tyhmempikin tajuaa, että... Mene täältä. You shouldn't be in here. Näköjään ei sit tajuu. Yeah, yeah, got this. Mene sä sinne vai? Nytkö tuo tulo? Noita voisi tietysti noita ohjeita seurata, niin. Voisi tietysti noita ohjeita seurata, niin pääsis monesti vähemmän. QR code required. Sitä pitäis kannata QR code. Escape 0. Noni. En se tarvinnut montakaan kertaa yrittää. Niin, tuolla on kamera. Destroy kamera. Näkö sen voi vaan ampua? Näin. On pieni veikkaus vaan, että... Tässä ei tarvitse noita ruumissäkkiä enää ollenkaan. Op. You've been made. Try it again and be more careful next time. What the fuck? Minkä takia tuo on pitänyt vaihtaa tuo granaatinheittonäppää johonkin G? Kyllä edittipöydällä sitten kiittää, että kun on niin hyvin onnistunut kuvaamaan. Heitä tuot. Careful of the cameras. This is a secure area. They'll cuff you straight away. Yeah, I got it. 097-3. Mikä tää? Use your glass cutter to get the jewel out cleanly. Tää olikin mielenkiintoinen. Ne on nytkään jäänyt etsiä, kun se kamera hajosi. Toivottavasti ne... What did I just see? I'll check it out. Et se mitään nähä. Sä menet sinne. Tuonne pitäis päästä ja... You, over there! Näin. Ei tapahtunut vahinko. Sitten vielä yksi tutoriaali, mutta mä uskon, että tuota me ei enää oteta videolla. Ensimmäiset fiilikset, niin tuota... Hyvin paljon erilainen kuin Payday 2. Sen varmaan kyllä huomasi ihan pelaamisestakin, mutta... Tuosta mä tykkäsin, että osa asioista oli tehty paljon niin kuin, tavallaan... Että pystyy itse vähän niin kuin enemmän vaikuttamaan siihen pelin kulkuun. Justiin tuo ovien lukkojen aukaiseminen ja muu vastaava. Toki vaatii jonkun verran harjoitusta ennen kuin ne oppii tuota oikein kunnolla, mutta yhtäkkiä nekin vaikuttaa ihan hyvältä. Ei siinä. Palataan seuraavaan videoon. Ja tuota, muistakaa tykätä videosta, jos tykkäsitte, ja tilatkaa kanava ja nähdään seuraavalla kerralla.